Kiitos, tervetuloa. Ihan ensin myös siellä etäyhteyksien päässä, niin menkää osoitteeseen pollev.com/lpr-oppii. Niin meillä on siellä muutamia kysymyksiä tämän esityksen aikana, niin pääsette sillä tavalla osallistumaan. Ja mäpä annan tuon osoitteen tuossa vielä ihan hetken olla. Eli pollev.com/lpr-oppii, niin kannattaa sinne mennä, niin pääsee osallistumaan. Mutta esitellään tässä vaiheessa itsemme. Eli mä oon Ilona Sidorov, tietosuojavastaava Lappeenrannan kaupungilla. Ja esittelähän sinä itse. Kähkösen Matti Eemeli, luokanopettaja koulutukselta niin Saimaan mediakeskuksella projektikoordinaattorina, eli ollaan Lappeenrannan kaupungin kasvatus- ja opetustoimen Pelle Peloton paja, joka koordinoi kaikenlaisia hankkeita. Joo, sen verran tuo lounaspaikassa oli ruuhkaa, että mä näytän nopeasti vielä sen nyt niille, ketkä tulitte vähän myöhässä, niin näytän tuon osoitteen. Eli ottakaa joku älylaite, millä pääsette nettiin, ja pollev.com/lpr-oppii, ne meidän osallistavat tehtävät on siellä. Yes. Mutta mennään sitten pitemmittä puheitta asiaan. Eli tarkoitus on puhua siitä, miten yhdistetään tietosuojaa ja sitten tämmöistä digiopetusta, niin että molemmat tulisi asianmukaisesti huomioiduksi. Ja meillä on nämä muutama dia, jossa käydään ihan perusasioita läpi. Ja meidän työjako on tosiaan se, että mä oon tietosuoja-asiantuntija ja Matti on opettaja, että multa tulee tämä niinku tietosuojapuoli ja Matti sitten palauttelee maan pinnalle niin, että meidän ohjeistus olisi sellainen, että se olisi siellä koulun arjessa toimiva, opetuksessa niinku mahdollista huomioida. Mutta mitä tietosuoja on? Niin lähdetään siitä, että mitä on henkilötieto. Ja lyhyt vastaus siihen on, että melkein kaikki on henkilötietoa. Henkilötieto on sellainen tieto, jota voi suoraan tai epäsuorasti yhdistää henkilöön. Ja suora henkilötietohan on helppo. Kähkösen Matti. Se on henkilötieto, se on hänen nimensä suoraan yhdistettävissä Mattiin. Mutta sitten Matin autolla tultiin, niin jos te menette tuonne parkkipaikalle, niin te ette välttämättä heti tiedä, mikä niistä autoista on Matin, mutta jos Matti olisi parkkeerannut sen jotenkin niin, että se ärsyttäisi teitä, te ette vaikka itse pääse sieltä parkkipaikalta lähtemään sen Matin auton takia. Näin ei siis oikeasti käynyt. Mutta jos olisi, niin te saattaisitte tehdä niin, että soittaisitte johonkin numeropalveluun, mistä te voitte tarkistaa, kenen auto se kyseisellä rekisterinumerolla rekisteröity autoon. Ja sitten sanoisin, että se on Kähkösen Matti Eemeli Lappeenrannasta, ja ehkä saisitte jopa hänen puhelinnumeron. Ja sen takia se rekisterinumero on sitten henkilötieto. Toi lehmän korvamerkki on sellainen esimerkki, minkä mä kerron aina, koska se hyvin kuvaa sitä, että miten kaikki on henkilötietoa. Kuntaliitolta on kuullut tämän esimerkin, eli heiltä oli joskus kysytty, joku kunta oli ottanut mainoskuvia, ja oli maalaiskunta, siellä näkyy lehmiä, ja niillä on se korvamerkki. Korvamerkissä on numero, ja sitten kun zoomasi tarpeeksi, niin se numero näkyy. Ja he kysyivät, että onko se lehmän korvamerkin numero henkilötieto. Ja nyt niinku, jos tälle ei niinku perustuntumalta vastaisi, niin tulisi mieleen, että ne on lehmiä eikä ihmisiä. Mutta on olemassa sellainen rekisteri lehmänomistajista ja heidän lehmistään. Ja se johtaa siihen, että kun sä tiedät sen numeron, niin sä pystyisit tarkistamaan, että kenen lehmä se on. Ja sen takia sekin on henkilötieto. Ja tämä muistutuksena sen takia, että jos mietitte, tulee se tilanne, että onko tämä henkilötietoa vai ei, niin sitten kun muistaa, että no se lehmän korvamerkkikin on perhana sentään henkilötietoa, niin todennäköisesti yleisemmin vastaus on kyllä kuin ei. Sitten se homma, mikä meikäläisen heiniä on, niin on just tämä, mikä oli tuolla Pollissa kysymyksenä. Esimerkkinä tämä Classroom, niin tämän vinkin pohjaltahan niin kaikki tiedot siellä on henkilötietoja, koska siellä on opettajankin henkilötietoja, kun hän tekee tehtävän ja julkaisee sen. Mutta se, mitä opettajan ja kunnan pitäisi pitää huoli,
niin niistä oppilaiden tiedoista. Ja siinä tapauksessa kaikki nämä ryhmän tiedot, siellä on kaikki oppilaat, oppilaiden käymä keskustelu, siellä on heidän nimi, se on henkilötietoa, ja sitten ne oppilaiden palauttamat tehtävät on henkilötietoa myös. Niitä saa olla siellä, ne pitääkin olla. Mutta sitten se, mitä meidän tehtäväksi jää, on pitää huoli, että ne pysyy sen yhden järjestelmän sisällä, eikä jakaa niitä tietoja vahingossa tai tarkoituksenmukaisesti sitten minnekään muualle. Joo, ja oliko siellä se vielä se, että kun sä puhuit siitä, että on myös opettajan henkilötietoa siinä tehtävissä, mitä hän tekee, niin tässä ehkä haluan kuitenkin sanoa vielä sen, että meidän ohje Lappeenrannassa on ollut se, että ne opettajien koepohjat ja tehtäväpohjat ja semmoiset, mitä teillä ehkä on hyviä materiaaleja vuosien varrelta, niin ne on sitten opettajan omassa harkinnassa, että kuinka pitkään esimerkiksi niitä säilytetään, koska johonkin pitää niinku niitä rajoja vetää, että ne molemmat osa, niinku molemmat just tulee huomioitua, sekä se, että se opetus on toimivaa, että sitten se, että se tietosuoja tulee huomioiduksi, niin sen takia me ei olla niinku ainakaan puututtu niihin opettajien materiaaleihin. No sitten se, että mitä se tietosuoja on, niin no lyhyesti sanoen se on, siinä on kyse henkilötietojen suojaamisesta. Ja henkilötietojen suojaaminen on perusoikeus, että jos tietosuoja tuntuu joskus ärsyttävältä, niin kannattaa muistaa, että se on niinku asia, mikä on tunnistettu perusoikeutena, joka jokaisella ihmisellä on, että ei se niinku mikään turha asia ole. Olisi kiva puhua tästä enemmänkin, mutta koska aikaa on tosi vähän, niin mennään niinku ripeästi. Tietosuoja käsittelee sellaisia asioita, että mitä henkilötietoja ylipäätänsä saa, millä perusteella milloinkin kerätä ja miten niitä kuuluisi käsitellä, esimerkiksi kuinka pitkään voi säilyttää ja mitkä on ne henkilötiedot, mitä nyt sitten saa kysyä. Ja usein sekoitetaan tietoturvaan, joka on vähän rinnakkainen käsite, ja mun tämmöinen hirtehinen tiivistys on se, että tietoturva on teknistä ja tietosuoja on byrokraattista. Mä oon ylpeydellä byrokraatti. Mutta tuo sarjakuva mun mielestä hirveän hyvin tiivistää sen, eli tuossa on kaksi hakkeria. Ne yrittää hakkeroitua johonkin firmaan, ja se eka sanoo siinä, että aivan mahdotonta, että tonne me ei pystytä tunkeutumaan, että nyt on pakko luovuttaa ja otetaan joku toinen kohde, ei tästä tule mitään. Ja toisessa kuvassa se kaveri sanoo, että eikö hei, täällä sanotaan muuten, että me voidaan ruveta niitä asiakkaiksi ja me voidaan ostaa ne tiedot, jota he niinku oli yrittänyt tuossa murtaa eli tai varastaa. Niin tämä mun mielestä hyvin kuvaa sitä, mikä se suhde on, että usein hirveästi saatetaan panostaa siihen tietoturvaan kyllä, mutta ei välttämättä mietitä sitä, niinku, sitä mitä tapahtuu ennen sitä oikeastaan sitä tietoturvaa. Että pitäisi miettiä niitä perusasioita, just mitä keräät, miksi, kenelle vaikka luovutetaan niitä. Että vaikka sulla on kuinka hyvät tekniset suojaukset, niin jos näitä ei ole mietitty, niin se ei riitä. Sitten voi olla siinä tilanteessa, että joku saa aiheettomasti niitä tietoja joka tapauksessa sen takia, että se niinku hallinnollinen prosessi ei ole ollut kunnossa. Ja tässä taas sitten sen yksittäisen opettajan niinku tehtävänä on vaatia itsellensä näitä ohjeita ja määräyksiä, ja sitten taas kunnan opetuksen järjestäjän tehtävä olisi laatia semmoiset ohjeet, jotka on oikeasti noudatettavissa. Siinä arjen työssä. Joo, tosi vaikea on noudattaa ohjeita, jos niitä ei ole, tai sitten jos ne on liian vaikeat. Tämä on ollut ehkä se, että jos puhuttiin siitä yhtälöstä, niin meidän ratkaisu on ollut sit se yhteistyö, että Matti on antanut sen niinku opettajan näkökulman ja sen koulun arjen tuonut siihen ohjeistukseen mukaan, että ne oikeasti toimii ne ohjeet. Että jos mä vetäisin semmoiset ohjeet, missä ruvetaan puhumaan sillä tavalla, että artikla 6:sta katsotte sitten ne käsittelyperusteet, niin se voi aika monelle opettajalle sitten olla niinku arjelle vierasta. Ja se ei ole sitten kovin toimiva se ohje. Anteeksi, viittisikö joku laittaa sen oven kiinni, siellä aika paljon kuuluu kirinää nyt. Mut joo, mun näkökulma ehkä sitten on ollut semmoinen, että jokainen meistä ei valitettavasti voi olla tietosuoja-asiantuntija. Mä ymmärrän, että kaikki haluaisi, mutta tavallisen opettajan aika ei ehkä riitä siihen, että voisi esimerkiksi paneutua eri päätöksiin, mitä Euroopan oikeusasteesta tulee. Ja mun neuvoni siihen, että jos haluaa ymmärtää
perustasolla, mistä tietosuojassa on kyse ja mitä itse pitäisi siitä osata huomioida, niin yleiset tietosuojaperiaatteet. Jos haluaa ihan lukea artikloita, niin artikla 5, mutta voi käydä vaikka tuolla tietosuojavaltuutetun sivuilla. Ja jos tuossa on lueteltu ne, ja mä en nyt valitettavasti tässä ajassa kerkeä käydä niitä yksityiskohtaisesti kaikkia läpi, mutta kannattaa käydä tuo tietosuojavaltuutetun sivuilla, siellä on kerrottu tarkemmin siitä, että mitä ne on. Mutta jos nämä niinku sisäistää edes jollain tasolla, niin silloin on aika vaikea oikeastaan rikkoa sitä tietosuoja-asetusta muutenkaan, koska tässä on niinku se kova ydin ja tämä on ikään kuin tiivistelmä siitä. Et toki sinne jää jotain semmoisia, mitä itse pidän tärkeänä esimerkiksi, että saako tai milloin saa siirtää tietoja EU- tai ETA-alueen ulkopuolelle, mutta ne on kyllä jo ehkä vähän sit semmoista ammattilaisten murheita, että niitä ei mun mielestä jokaisen opettajan tarvikkaan joutua omassa arjessa miettimään. Mutta jos tuosta nostaisi jotain, niin toi lainmukaisuus niin tarkoittaa sitä, että pitää noudattaa lakia. Ja se tarkoittaa sitä paitsi sitä tietosuojalainsäädäntöä, eli EU:n tietosuoja-asetusta ja kansallista tietosuojalakia, niin myös sitten opetuksen tapauksessa perusopetuslakia tai lukiolakia riippuen siitä, missä opetatte. Ja se pitää niin kuin muistaa, että kyse ei ole lainmukaisuudessa pelkästään tietosuojalainsäädännöstä, vaan myös se niin kuin oma substanssilaki. Ja tämä on niin kuin, tuosta semmoinen nosto. Ja läpinäkyvyydestä, jos kerätään, niin on yksi kalvo, mutta käyttötarkoitussidonnaisuus, niin se on kanssa semmoinen, mitä niinku herättelisin mielelläni. Eli se tarkoittaa sitä, että tiedot pitää kerätä yhtä ennalta nimettyä käyttötarkoitusta varten. Ja se käyttötarkoitus ei, niinku, sitä ei voi näin muuttaa. Eli meillä on oppilasrekisteri, ja siellä on oppilaiden ja heidän huoltajiensa tiedot sen takia, että järjestetään opetus. Niin me ei voida, vaikka esimerkiksi kunnan toiminnassa voisi tulla tosi niinku mielellään sellaisia hyviä ideoita, että ruvettaisiko vaikka mainostaa jotain nuorisotoimen palveluita tai jotain tämmöistä, niin voitaisiin kohdentaa sitten kaikille vitosluokkalaisille, niin se ei ole sen käyttötarkoitus. Ja silloin sitten ei voida niin kuin noin vaan ruveta semmoiseen toimintaan käyttämään. Sulla on kysymys. No, mä en ehkä sano ihan suoraan, että ei voi, mutta siinä pitää niinku pohtia itse asiassa myös asianmukaisuutta. Et se asianmukaisuus on sitä, että näissä tapauksissa, kun mulle tulee tuommoinen kysymys, mä usein niinku sanon, että pohdi sitä, että kuin suuri ristiriita siinä on siihen alkuperäiseen käyttötarkoitukseen. Että onko se niinku tosi paljon, että se on jotain ihan muuta. Ja sitten se, että mitä sen rekisteröidyn on kohtuullista odottaa. Tuleeko hänelle kohtuutonta haittaa siitä? Nyt jos te vaikka nettikaupasta tilaatte jotain, yhden kerran ostatte jonkun kirjan vaikka, ja sitten teille rupeaa joka päivä tulemaan sieltä kaupasta sähköpostia, mainoksia, ja sitten niin kuin yritätte laittaa sitä unsubscribe, nyt meni vaikeaksi, mutta sitten se peruttilas, ja silti se aina vaan tulee, ja joka päivä se on tosi ärsyttävää, niin se on vähän kohtuutonta. Mutta onko se sitten kohtuutonta vaikka se, että mainostetaan sitä kerhoa, tuleeko siitä kohtuutonta haittaa, niin nämä on semmoisia, mitä pitää pohtia. Ja tämä on sitten semmoinen, että mä en nyt anna siihen suoraan vastausta, mutta ehkä sen voi päätellä. Minä olen rohkea ja uskallan sanoa. Tässä pitäisi kunnalla olla ihan selvästi ohje. Tämmöiset normaalit yhteistyökumppanit, kuten se nuorisotyö oman kunnan osalta, mahdollisesti yliopiston lumakeskus, niin niiden viesti totta kai, mutta sen päättää joku muu kuin yksittäinen opettaja tai jopa yksittäinen rehtorikaan. Ja sitten nämä kaikki muut mainosviestit, joita tiedetään, että niistä täytyy postilaatikko täysin, ei niitä jaeta sinne. Et meillä on siitäkin kyllä selkeät ohjeet, miten niitä jaetaan ja näin päin pois. Eli se liittyy myös tähän. Ja itse näen sen, että yksittäiselle opettajalle varsinkin, niin kerro mitä keräät, miksi, käytä niitä siihen ja sen jälkeen hävitä.
se on se, mikä monesti unohtuu, eli ne pitäisi hävittää, sanotaanko mieluummin liian aikaisin kuin liian myöhään. No ei ehkä liian aikaisin, jos sillä on oikeusvaikutuksia. No joo, okei. Mutta tämän takia me tehdään yhteistyötä, että molemmat saa toisaalta näkökulmia, Matti tiivisti hyvin. Mutta joo, hypätään siitä käyttötarkoitussidonnaisuudesta, koska meillä ei ole aikaa tarpeeksi. Tietojen minimointi tarkoittaa sitä, että ei saa kysyä enempää tietoja kuin on oikeasti tarpeen. Ja nyt esimerkiksi mä nyt otan sen oppilasrekisterin taas esimerkkinä. Ja siellä on yhteystiedot, ne tarvii olla, siellä on lasten oppimistiedot, ne tarvii olla, arvostelutiedot. Mutta sitten siellä ei esimerkiksi voisi olla sellaista tietoa, että kuinka paljon vanhemmat saa palkkaa, koska se ei ole niinku mitenkään koululle kuuluva tieto. Niin tämmöisiä niinku rajanvetoja. Ja tämä mun mielestä oikeastaan tiivistäisin niin, että jokainen tieto, mitä kysytään, pitää pystyä perustelemaan. Ja tämä on semmoinen, missä Suomessa on vähän skarppaamista. Et esimerkiksi rekrytoinneissa tosi usein kysytään sukupuolta. Se on pikkasen hölmöä, koska se ei saisi pääsääntöisesti vaikuttaa valintaan. Niin tosi vaikea perustella, että miksi sitä sukupuolta sit kysyttäisiin. Täällä tulee säilytyksen rajoittamiseen itse asiassa erittäin hyvä kysymys. Eli miten tietosuoja kautta turva keskustelee erilaisten taidetuotosten kohdalla, kuvataiden musiikki ja sanataide? Joo. Siis niin kuin kuviksen työt tai no esimerkiksi kuvistyöt. Oppilas piirtää nätin kevätmaiseman. Joo. No kyllä ne niin kuin mun mielestä koulussa rinnastuu kuitenkin niihin kokeisiin. Että ehkä se käytäntö, mikä on aika yleinen kouluissa kuitenkin, että ne keväällä annetaan ne viimeisetkin kuvistyöt mukaan, niin se on mun mielestä hyvä käytäntö. Että sitten ne on sen jälkeen sen... Et kun ne on siihen arviointiin vaikuttavia asioita, niin sen aikaan ne toki siellä koulussa pitää olla, että pystyt jotenkin niinku osoittamaan sen, että mihin sä sen arviointis perustat. Mutta ei niitäkään voi niinku loputtomasti säilyttää koululla. Et jos ei niitä sitten jaa sinne koteihin, niin sitten ne kyllä varmaan pitäisi hävittää. Toinen haastava kysymys, miksi jotkut kunnat karsastavat sitä, että OPE esittää videoita YouTubesta? Miten se liittyy tietosuojaan? No tuossa tavallaan tietosuojan näkökulmasta, että jos sä nyt avaat siitä YouTuben ja sieltä jotain esität, niin siinähän ei niinku niitä oppilaiden henkilötietoja varsinaisesti käsitellä, sun henkilötietoa kyllä. Että mä nyt sitten ehkä tietosuojan näkökulmasta tohon niinku osais ottaa, että mikä siinä nyt olisi, mutta siinä voi kyllä tulla tämmöisiä tekijäoikeusongelmia enemmänkin. Et ehkä sieltä ne ongelmat löytyy. Mä en ole siinä sit kovin kummonen asiantuntija. Kyllä. Onko siellä muita? Ei, nämä oli tähän näin. Mutta... Joo. No toi musiikkiesityksestä on kyllä sanottava, että jos ne nauhoittaa, niin sitten niitäkin pitää niinku miettiä niiden säilyttämistä. Mutta sitten multa joskus kysyttiin, että jos me työpaikalla käydään joku keskustelu ja siihen tulisi tietopyyntö, niin miten se toteutetaan, niin siinä on kyllä jo pakko sanoa, että en mä ainakaan osaa sitä toteuttaa, että mä en tiedä, miten puheesta, niin kun jos ei sitä ole tallennettu, niin miten siitä voisi mitään konkreettista antaa. Joo, säilytyksen rajoittaminen tarkoittaa tosiaan sitä, että tietoa säilytetään se aika, kun se oikeasti on tarpeen, ja se pitäisi kyllä jokaisen kunnan ohjeistaa, koska se on niin kuin, kunnan tehtävä määritellä ne säilytysajat. Siellä on lakisääteisiä, siellä on Kuntaliiton suosituksia, siellä on arkistolaitoksen päätöksiä, mihin ne perustuu. Niin mä en mene sanoon teille niitä meidän säilytysaikoja, koska ne voi eri kunnissa olla eri. Mutta tässä on tapahtunut se iso muutos, että ennen ehkä ajateltiin niin, että jos säilytysaika on 5 vuotta, että se pitää säilyä vähintään 5 vuotta. Ja sitten ei hirveästi mietitty sitä, mitä silloin 5 vuoden jälkeen tapahtuu. Mutta nykyisin se on paremminkin niin, että se pitää säilyä 5 vuotta ja piste. Sen jälkeen se hävitetään. Ja tämä on semmoinen, että tässä selvästi niinku pitää sitä omaa ajattelua pystyä myös niinku muuttamaan. Et selkeä semmoinen paradigman muutos on tässä ollut. Ja tuohon viimeiseen kohtaan liittyy sitten olennaisena koululla se, että mihinkä niitä tietoja luovutetaan. Että
Joo. Kenen kanssa ollaan toiminnassa ja kenelle voidaan kertoa sitten oppilasta koskevia asioita ylipäätänsäkin. Niistäkin Joo. tulisi olla toimivat käytännöt joka kunnalla. Luottamuksellisuus ja turvallisuus. Eli toki tarkoittaa sitä teknistä tietoturvaa, eli että Wilmaan ei pääse esimerkiksi kirjautumaan muut kuin ne, kenen sinne pitää päästä. Mutta myös ihan just sitä, että jos teille vaikka soittaa joku, että hei, mä oon täältä sairaanhoitopiiristä ja oppilas on täällä meillä hoidettavana, niin teidän pitäisi kyllä jotenkin pystyä varmistamaan ennen kuin te menette kertomaan vaikka oman arvionne siitä, että miten se oppilas siellä koulussa pärjää. Ja tämmöisestä pitäisi olla ne ohjeet, että ne ei niin kuin opettajalle jää siinä arjessa tummia vaikeiksi ne tilanteet. Mennään eteenpäin. Kyllä. Joo. Että kaikki ei ole pelkästään kieltämistä. Kyllä. Kieltääkö tietosuoja? Ja kysymys tuli Polliin muuten uusi Joo. just. Okei. Otetaanko me nyt sen? Otetaan ihan pieni hetki. Okei. Joo. Mä provosoin tässä itse itseäni, koska tämä on kysymys, mistä mä aina provosoidun, että kieltääkö tietosuoja kaiken, niin ei se kiellä. Että tietosuoja pitää myös punnita. Sitten, kun mä sanoin, että se on perusoikeus, niin sitähän pitää punnita rinnakkain myös niihin muihin perusoikeuksiin. Ja keskeinen perusoikeus on oikeus elämään. Tässä tämä esimerkki, mikä mulla on, niin tämä on viime kesältä. Liittyy siihen Huuhkajien Tanska-peliin, missä Tanskan Christian Eriksen lyhistyi kentän pintaan, sydän pysähtyi. Ja tässä puhutaan siis sydäniskureista, joilla Christian Eriksenin henki pelastettiin. Ja tässä nyt sanotaan jotakuinkin niin, että sydäniskureita pitäisi olla enemmän ja helpommin saatavilla. Mutta sitten tuossa niinku aika lopussa on, että kerrotaan, että Ruotsissa ja Tanskassa on sitten tämmöinen järjestelmä, millä kyetään hälyttämään lähin elvytystaitoinen ihminen. Eli sen ei välttämättä tarvitse olla sairaanhoito niinku henkilökuntaa, vaan se voi olla niinku maallikko myös. Ja et jos meistä nyt joku olisi siinä tilanteessa, että tarvii elvyttää, niin se, kuka osaa elvyttää, saisi viestin ja olisi kaikkein lähin ja pääsisi nopeiten. No, tuossa sitten todetaan, että Suomessa tämä ei niinku ole mahdollista, koska yksityisyyden suoja on niin vahva. Ja tähän sanon, että höpö, että nyt ei ole siis niinku tämmöinen yleisiä väärinkäsityksiä. Suomessa ei ensinnäkään ole mitenkään erityisen tiukka yksityisyyden suoja. Mutta se laki, mikä tätä asiaa nyt säätelee, on EU:n yleinen tietosuoja-asetus GDPR, joka on sellaisena voimassa kaikissa EU- ja Eta-alueen maissa. Eli Ruotsissa ja Tanskassa. Meillä on tismalleen sama laki. Jos meillä on sama laki, niin miksi joku asia olisi mahdollista Ruotsissa ja Tanskassa, mutta ei Suomessa? Niin en ymmärrä perusteluita. Ihan höpsö. Varsinkin myös, että siellä tietosuoja-asetuksessa on ne käyttötarkoitukset, niin yksi niistä, tai siis nämä käsittelyperusteet, niin yksi niistä käsittelyperusteista on elintärkeiden etujen turvaaminen. No kyllä se elämä nyt varmaan olisi semmoinen elintärkeä etu. Ja mitä tulee kouluun, niin jos teillä olisi koulussa vaikka semmoinen oppilas, joka on hengenvaarallisesti allerginen, vaikka ampiaisen pistolle, niin sitten se tarvii sen, mikä se on se epipenin. Niin kyllä se pitää se asia olla tiedossa jokaisella, esimerkiksi välituntivalvojalla. Se et voi ottaa sellaista riskiä, että se ampiaisen pisto sattuu silloin, kun siellä on joku, joka ei tiedä siitä eikä osaa toimia. Ja sitten se lapsi kuolisi sen takia. Et ei kiel kaikkea. Ja järjen käyttö on kuitenkin niinku sallittua. Tietoisen tarkoitus ei ole tähän elämästä liian vaikeaa, mutta sen on tarkoitus turvata sitä perusoikeutta henkilötietojen suojaa. Ja tässä myös on opettajilla oikeuksia, eli kyllä jos oppilas oikeasti on väkivaltainen ja senhän harkinnan tekee sitten rehtori tai joku muu esihenkilö, eli jos on sellainen riski, että oppilas pahoinpitelee esimerkiksi opettajan, niin se pitää olla kyllä tiedossa kaikilla henkilökuntaan kuuluvilla. Mutta sitten taas oppilaan oppimiseen liittyvät ongelmat ei kuuluko niille opettajille ja sillä tasolla, miten ne liittyy oppimiseen. Eli ne opettajat, ketkä opettaa sitä kyseistä kyllä. oppilasta, mutta ei koko opehuone. Joo, mennään vielä sitten. Tämä taitaa olla viimeinen varsinainen. Niin kyllä. Sitten voidaan ottaa niitä kysymyksiä. Laitetaan kysymykset rullaamaan tuohon. Tässä vaan se, että
Tämä on siitä nyt siitä niin kuin avoimuudesta ja läpinäkyvyydestä, eli rekisteröityä tulisi informoida. Ja miten se sitten tulee tehdä, niin yleensähän se tehdään vähän näin, että kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, että kyllä siinä usein tuntee itsensä Bilbo Reppuriksi, kun yrittää lukea niitä tietosuojaselosteita. Ja mä oon yrittänyt aika paljon nyt noihin digitaalisen oppimisen ympäristöjen tietosuojaselosteita lukea, ja kyllä aika vaikea niistä on sitä kuvaa muodostaa. Sen läpinäkyvyyden ajatus on se, että pitäisi selittää se asia auki niin, että se on oikeasti ymmärrettävissä, että kun ihminen rupeaa käyttämään jotain palvelua, niin se tietää, mitä niille tiedoille tapahtuu. Ja nyt jos se on sellaista juridista tekstiä, joka on noin pitkä, niin ei sitä kukaan lue, ja silloin se läpinäkyvyys ei kyllä toteudu. Eli tämä on semmoinen, mihin niin kuin tykkäisin, että kiinnitettäisiin vähän huomiota. Ja tuossa on sitten toinen puoli siitä, eli siinä naureskellaan, että kun laitettiin nettisivuille banneri, jossa luki, että arvostamme yksityisyyttänne, ja sitten jatkettiin kertomalla, että minne kaikkialle ne tiedot myydään, niin kukaan ei lukenut. Kaikki oli saa, että jes, ne arvostaa mun yksityisyyttä. Niin tämä on se ongelma, mikä on. Ja mä toivoisin kouluissa, että ikätasoisesti pystyttäisiin myös keskustelemaan oppilaiden kanssa siitä ja ottaa sitä osaksi sitä opetusta, näitä myös tietosuojataitoja. Ja ei vaadi sitä, että heittäytyy sitten tietosuojaguruiksi, mutta jos sen yleiset tietosuojaperiaatteet jollain tasolla osaatte, niin pääsette aika pitkälle. Itsellä on semmoinen vinkki opettajalle, että tosiaan jos kunnassa ei vaikka ole tukea sillä hetkellä ja ei ole ohjeistusta selkeä, niin semmoinen, millä pelastaa aika paljon omia nahkoja, että maailmahan on täynnä ilmaisia sovelluksia, jonne kirjautumalla vaan pääsee, niin se, jos sä käytät sitä säännöllisesti jatkuvasti, niin lähde arvioimaan se itse sitten ja tee koe hallittua riskioton tenhoa. Mutta sitten miettisi tarkkaan sen, että mihin kaikkialle niitä oppilaiden tietoja ennen kaikkea kirjautumalla laittaa, koska se on sitten taas sen opettajan vastuulla, jos niitä ohjeita ei ole, että ne kaikki tiedot saadaan poistettua. Eli tämä vastuu muistaa siinä, kun ottaa käyttöön kaikkia sähköisiä palveluita ennen kuin painaa kyllä. Jes, oliko siellä jotain kysymyksiä? Tänne ei ole tullut nyt uusia. Vastattiinko me oikeasti kaikki? Joo. Ainakin toiseksi. Hei, nyt saa joku kysyä 2 minuuttia aikaa mun kellon mukaan, niin... Nyt kun on paljon sosiaalista mediaa ja paljon nykyään näkyy noita someopettajia, niin yhdellä opettajalla oli podcastissa vieraan, niin tuli mieleen tämä, että miten tässä se tietosuoja, että vaikka niitä oppilaita ei näkyisi niissä videoissa, mutta jos kuvataan vaikka luokkahuoneessa, niin säilyykö siinä se tietosuoja tai tietoturvallisuus, koska sitten se vertaisi jenkkeihin, jossa on ihan niin kuin lainsäädännössä kielletty, että ei saa enää luokissa kuvata sen takia, että sitten ne opettajat kuvaa omassa autossaan niitä videoita. Joo, tosi hyvä kysymys. Mä en ole nyt tutustunut tähän, niin mä vastaan aika yleisellä tasolla. 2 näkökulmaa. Periaatteessa Suomessa opetushan on julkista, eli sinne sikäli niin kun opetusta saisi tulla seuraamaan, jollei se sitten häiritse. Mutta sitten se pitäisi niin kun yhteensovittaa sen tietosuojan kanssa. Ja sitten usein niin kun ajatellaan, että se on anonyymiä, jos ei näy nimeä. Tai sitten noissa niin kuin koulujen somekanavilla, niin ajatellaan, että jos ne lapset näkyy vaan sieltä selkäpuolelta, niin sitten niitä ei voi tunnistaa. Voin sanoa, että mun oman lapsen luokalta, niin mä tunnistan kyllä ne kaikki, koska mä oon katsellut niitä niin kuin päiväkoti-ikäisestä asti, mä tiedän, minkä värinen reppu kenelläkin on ja minkälainen pipo ja takki. Niin kyllä mä tunnistan ne lähestulkoon jokaisen. Et se ei niinku takaa suoraan sitä anonymiteettiä, se, että et jotain ei näy. Ja sittenhän se opettaja, kyllä, jos se niinku vaan itseään kuvaa, niin sitten siinä ei ehkä se ole aina oma harkintansa, mutta se, että miten ne oppilaat siinä on, niin siinä olisin aika varovainen.
koska sitten siinä on kuitenkin se, että mitä sinne nettiin laitat, niin sä et saa sitä pois sieltä aidosti. Et kyllä mä oon itse onnellinen siitä, että olen saanut olla teini ilman somea. Se on kyllä niinku aika hyvä, että siellä olisi vaikka mitä tyhmää. Itse haluan tuohon lisätä vastaukset, että tämän päivän hetken tiedolla, niin kyllä, jos siinä ei oppilaita tunnista heti suoraan kaikkia, kuvatkaa ihan, että jos siellä taustalla näkyy jotakin käsitöitä esimerkiksi riippumassa, mutta ensi viikolla vastaus voi olla eri. Eli kaikki muuttuu koko ajan, eli sen takia tässä pitäisi olla tosi hereillä, koska säännöt ja tulkinnat muuttuu koko ajan. Tavallaan ennen kuin tapahtuu joku huono asia, että pitäisikö sen päätöksen tulla niin kuin valtion tasolta vai pitäisikö sen tulla kunnan tasolta vai pitäisikö sen tulla sitten ihan koulun tasolta. Niin tämmöinen niin kuin herättelevä kysymys. Joo, no periaatteessa voi tulla mistä tahansa niistä. Et kuntahan on niin kuin opetuksen järjestäjänä rekisterinpitäjä ja sen tehtävä on silloin ohjeistaa. Ja myös niin kuin se voi oikeasti niin kuin vaikka kieltää sen toiminnan. Mutta sitten Suomessa tietosuojavaltuutettu voi myös ottaa kantaa johonkin tämmöiseen ja voisi niinku huomauttaa. Ja sitten on vielä niin, että kun tämä on EU-tasosta lainsäädäntöä, niin pitää huomioida myös ne päätökset, mitä muualta Euroopasta tulee. Ja usein ne ainakin jollain tasolla myös soveltuu Suomeen. Niin että monelta tasolta voisi tulla siihen ohjeistusta. Se ehkä, minkä mä haluaisin nyt, mä en tiedä kannattaako tätä nyt niin kuin viimeisenä sanoa, mutta olen itse Facebookissa törmännyt semmoiseen ryhmään kuin oppilaiden ikimuistoiset koevastaukset. Ja mä uskon, että semmoisia vastauksia kyllä varmaan joka opettajan kohdalle sattuu, mutta olisin tosi varovainen, koska just se, että poistat nimen, niin ei välttämättä tee siitä anonyymiä vielä. Ja koevastaukset on sitten julkisuuslain mukaan salassa pidettävää tietoa, niin en kyllä ehkä sellaiseen ryhmään niitä laittaisi. Meillä on varmaan aika loppu. Hei, kiitoksia teille kaikille ja meidät löytää lappeenranta.fi tai saimaanmediakeskus.fi, mikäli tulee kysyttävää. Joo, kiitos.